Jumalan tervetuloa Murron rauhoituksen kevätjuhlaan. Lauletaan juhlan aluksi suvivirsi 571, jonka jälkeen puheen pitää veljemme Jukka Joensuu Muhokselta.
Armon ja rauhan terveisiä Jumalalta, meidän Isältämme ja Herralta Jeesukselta Kristukselta. Ajattelin tässä kevätjuhlassa lukea Raamatun sanaa psalmista 136. Nämä sanat kuuluvat Jeesuksen nimeen. Kiittäkää Herraa, hän on hyvä, iäti kestää hänen armonsa. Kiittäkää Jumalien Jumalaa, iäti kestää hänen armonsa. Kiittäkää valtiaiden valtiasta, iäti kestää hänen armonsa. Hän yksin tekee suuria ihmettekoja, iäti kestää hänen armonsa. Hän on taitavalla kädellään tehnyt taivaan, iäti kestää hänen armonsa. Hän on levittänyt maan vetten päälle, iäti kestää hänen armonsa. Hän on tehnyt suuret valot, iäti kestää hänen armonsa. Hän teki auringon hallitsemaan päivää, iäti kestää hänen armonsa. Hän teki kuun ja tähdet hallitsemaan yötä, iäti kestää hänen armonsa. Hän antaa ravinnon kaikille luoduille, iäti kestää hänen armonsa. Kiittäkää taivaan Jumalaa, iäti kestää hänen armonsa. Aamen. Me kaikki kuulimme äsken, että toistui sama lause monta kertaa. Ja tuo lause, jonka me kuulimme, iäti kestää hänen armonsa, saa kuvata sitä, miten hyvä Jumala meillä on. Psalmin kirjoittaja kuvasi, miten Jumala on hyvä, miten suuri on hänen armonsa, joka kestää ajasta aikaan. Hänen armonsa ei väisty. Tänään juhlapäivänä me saamme tuntea syvää kiitollisuutta taivaalliselle Isälle kaikista meidän elämämme lahjoista. Me saamme kiittää Jumalan suuresta luomistyöstä. Me saamme jo nyt aistia, kuinka luonto herää. Kohta on kesä. Ja lapset jo odottavat kovasti sitä hetkeä, kun kesäloma alkaa. Ehkä suunnitelmissa ja ajatuksissa on monta tärkeää tapahtumaa. Ajatuksissa ja toiveissa on monia tärkeitä asioita, jotka teille tuntuvat hyvin tärkeiltä. Ja eikö yksi noista tärkeimmistä asioista kesälle liity seuroihin, isoihin seuroihin, suviseuroihin tai muihin, jonne sydän kaipaa kuulla elävää evankeliumia Jumalan sanaa. Ja se on aina juhlahetki, kun saa pysähtyä Jumalan sanan äärelle. Laulaa yhdessä ja rukoilla. Tuntea kiitollisuutta Jumalan hyvyydestä ja hänen suuresta armostaan. Kiitollisuus meidän sydämessämme on varmasti tuttu asia silloin, kun meidän elämässämme tapahtuu iloisia ja ihania asioita. Jumala siunaa meitä kaikkia monin eri tavoin. Jos pysähdymme ajattelemaan Jumalan hyvyyttä, jos pysähdymme ajattelemaan sitä Jumalan siunauksen määrää meidän elämässämme, kuinka hyvin pystymme sitä kuvailemaan? Ehkä jotain tärkeimpiä, elämän tärkeimpiä asioita tulee mieleen, mutta emme pysty koskaan tyhjentävästi kuvailemaankaan Jumalan suurta hyvyyttä ja rakkautta meitä kohtaan. Kiitollinen mieli on Jumalan lahja. Kun olemme saaneet tuntea ja kokea Jumalan armon ja anteeksiannon, se tuo meidän sydämimme kiitollisen mielen.
kun Jumalan armo ja anteeksianto on saanut vaikuttaa meidän sydämissämme, meidän ajatuksemme kiintyy siihen, mitä Jumala on meille tehnyt ja antanut. Saatamme hyvinkin kokea niin kuin psalmin kirjoittaja Daavid kokee, Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Kun sydän on täynnä kiitollisuutta Jumalan rakkaudesta ja hyvyydestä, silloin sydän on onnellinen. Ja onnellinen on sen sydän ja sen kansan sydän, joka on saanut syntinsä anteeksi. Jumalan kansa on onnellinen kansa, kun tuon kansan keskellä Jumala itse poikansa kautta ja henkensä kautta vaikuttaa. Hän välittää armonsa ja rakkautensa ja anteeksiantonsa meidän sydämiimme voimaksi. Kiitollisuus syntyy Jumalan välittämästä hyvyydestä ja hänen suuresta armostaan. Onko meille tunnettua taas kiittämättömyys? Tunnistammeko me sen, kun meille syntyy ajatuksia ja syntyy sellainen mieli, että ei koe sydämessään eikä näe ja tunne Jumalan välittämää siunauksen määrää. Kiittämättömyys valtaa usein meidän mielemme, koska me olemme syntisiä ja lankeamme synteihin ja Jumalan vastustaja tekee työtä meissä. Mutta niin kuin me tiedämme, Jumalan armo ja anteeksianto on ihmeellinen. Se on myös tänään juhlapäivänä, kun Jumalan armo kestää iäti. Jumalan hyvyys ja rakkaus kuuluu sinulle tänä päivänä, kun on lupa uskoa synnit anteeksi vapahtajan Jeesuksen nimessä ja veressä. Rauhaan, vapauteen ja iloon asti. Ja tuo evankeliumi on Jumalan voima meille. Ja tuosta Jumalan voimasta me saamme elää. Ja miten ihana asia on, että Jumala, joka on rakkaus, täynnä kärsivällisyyttä ja lempeyttä meitä kohtaan, hän muistaa meitä ja antaa rakkautensa ja armonsa. Hänen armonsa ja hyvyytensä ei väisty meistä. Tässä hetkessä ja tänä päivänä, kun katsomme taaksepäin, katsomme sitä, millä tavoin Jumala on auttanut, millä tavoin Jumala on siunannut ja varjellut, saamme tuntea kiitollisuutta. Kun tänä päivänä katsomme tulevaisuuteen, katsomme kohti kesää ja sitä aikaa, jolloin luonnon kauneus on parhaimmillaan, on aikaa ihastella ja nähdä Jumalan hyvyyttä aivan lähellä. Jumalan hyvyyttä ja kauneutta kaikkien rakkaimpien ihmisten keskellä. Voi kun Jumala antaa meille tulevana kesänä niitä armon ja siunauksen hetkiä, jolloin me näemme hänen Jumalan suuret teot ja hänen hyvyytensä, että Jumala pysäyttää ihastelemaan meitä, kuinka hän on hyvä, kuinka hänen armonsa kestää ja kuinka hän pitää meistä jokaisesta hyvän huolen, kun on tähänkin päivään asti pitänyt. Jumala antakoon meille luottavaisen mielen, kiitollisen mielen, nähdä sen, mitä Jumala tekee, nähdä sen, miten hänen hyvyytensä ja rakkautensa vaikuttaa meissä.
Kaikki on lahjaa, Jumalan suuria lahjoja. Jumala on jokaiselle meille antanut ja kaikkein tärkeimpänä lahjana uskon lahja. Ja tuohon evankeliumin turviin on lupaa jäädä. Se on meidän voimanamme, kun kuljemme kohti taivaan iloa, taivaan kotia kohti. Psalmin kirjoittaja kirjoitti useaan kertaan samat sanat. Ja tähän luottamukseen me saamme tässäkin juhlahetkessä ja tänä päivänä jäädä luottamaan. Kiittäkää taivaan Jumalaa, iäti kestää hänen armonsa. Aamen. Rukoilemme. Rakas taivaallinen Isämme, sinä olet meitä siunannut monilla eri tavoin ja vahvalla kädelläsi varjellut. Me tunnemme kiitollisuutta sinun hyvyydestäsi ja rakkaudestasi meitä kohtaan. Sinä tiedät ja tunnet meidän elämämme, tiedät meidän tarpeemme. Me pyydämme ja rukoilemme. Vahvista meidän uskoamme ja ole meidän kanssamme. Sinä tiedät kaiken. Me pyydämme varjelusta ja voimaa myös niissä elämän kysymyksissä, jotka saattavat meitä tässä hetkessä ja näinä aikoina piirittää. Vahvista meitä. Rakas Jumala, sinä olet hyvä. Me tiedämme ja uskomme, että sinun armosi kestää ajasta aikaan. Sinun armosi on ikuinen. Me haluamme jättäytyä sinun hoitoosi. Sinä voit antaa meille turvan ja lohdutuksen. Me haluamme uskoa sinun voimaasi ja sinun armostasi elää. Siunaa ja varjele meidät. Siunaa tuleva kesä. Siunaa tämä juhlahetki, jossa nyt olemme. Aamen. Lauletaan Sionin laulu 127, jonka jälkeen päiväkerholaiset esiintyy ja kouluun meneville jaetaan virsikirjat.
Askeleita seuraamaan, toivon pienen enkelin. Kulkua se suojaisi, siivin valkoisin. Varjelisi vaaroilta, eloon myrskytuulilta. Turvaa toisi pimeyteen, antaisi ilon sydämeen. Kotisioni haluaa toivottaa teille onnea Jumalan siunasta koulutielle. Kaikki, jotka lähtee ekaluokalle. Ja me jaetaan täältä nyt ne virsikirjat, niin tulkaa aina hakemaan, kun kuulette oman nimen. Alida Nissilä. Roine Junes. Daniel Puoskari. Elida Kokkonen. Kalla Salmela. Saima Paaso. Olka Hauru. Alvarika Haho. Leon Heikkala. Aamos Alanko. Aada Karhumaa. Aino Myllylahti. Ossian Kinnunen. Ja onko vielä ekaluokalle menijöitä, joille ei kirjaa annettu? Täältä voisitte hakea, jos jonkun nimi jäi sanomatta. Sitten vielä lopuksi saatte laulaa sen kerholaulun, Ystävänsä lapsien.
Seuraavaksi esiintyy Muron nuorisokuoron kamarikuoro. Olkaapa hyvä.
heikko on mun kiitokseni, ylistysuhri köyhä on. Oi jospa yhtyis piirteeni, myös luomakunta loputon. Ihmeitä luojan lausumaan, Herralle tuoman kiitostaan. Oi kuin köyhä kiitokseni, mun Jumalani armoinen. Paremmin soipi saarelleni, kun luokses pääsen taivaaseen. Tuhansin kielin silloin on, autuinen kiitos sulle soi. Pyhäkoululaisten lauluesitys.
Lauletaan virsi 326.
on pyydetty kuuluttamaan seuraavaa. Jumalan terve, jos Jumala suo, tulevan kesän suviseurat järjestetään Räyskälän lentokentällä Lopella. Suviseuran järjestelystä vastaa Lahden rauhanyhdistys yhdessä 8 muun rauhanyhdistyksen kanssa. Lähestymme teitä rauhanyhdistyksiä mukavalla suviseurojen työvoimakeruuseen liittyvällä asialla. Tänä vuonna pääasiallinen työvoiman keruu on tapahtunut jo alkuvuoden aikana 40 eteläisen Suomen alueen rauhanyhdistyksen toimesta, ja nyt työvoiman keruu on laajennettu koskemaan koko Suomea. Tarjolla on vielä runsaasti erilaisia tehtäviä, yli 3000 työvuoroa. Tänä vuonna useiden tehtävien ikärajoja on laskettu, millä on haluttu vastata lasten ja nuorten ilahduttavan haluun osallistua työvuoroihin sekä järjestetty myös mahdollisuuksia lyhyisiin työvuoroihin. Jokaiselle löytyy siten sopiva ja sopivan mittainen työvuoro. Jotta saamme järjestettyä kaikille turvalliset ja sujuvat suviseurat, tarvitsemme vielä runsaasti erityisesti järjestyksenvalvojia, liikenteenohjaajia ja työntekijöitä puhtaanapitoon sekä ruokailuun. Työvuoro suviseurossa on palkitsevaa. Ruoka- ja kahvilipun lisäksi voi kokea yhteyttä vanhojen ja uusien tuttavuuksien kanssa ja saada iloa sekä mieleenpainuvia kokemuksia eri tehtävissä. Voisitko sinä ottaa 1 tai 2 työvuoroa? Pääset varaamaan sen helposti osoitteessa www.varauslista.fi. Kiitos paljon osallistumisestasi tähän yhteiseen tärkeään työhön. Taivaan Isä siunatkoon nämäkin suviseurat. Jumalan rauhan terveisin Lopen työvoimatoimikunta. Sitten tulevan viikon ohjelmaan. Torstaina Kaverikerho ry:llä kello 18-19.30 ja sunnuntaina 25.5. kello 13 seurat täällä toimitalolla. Nyt siirrytään juhlakahveille, olkaapa hyvä.